No sähköinen YO-kuvio on sen verran uusi asia vielä, että siitä ei ole niin kuin, että nythän vasta ensi syksynä ensimmäinen niin kuin kirjoitus, 3 ainetta mitä kirjoitetaan, niin on alkamassa. Ja meillä lähtökohtana on niin, että ne toteutetaan ensi syksynä kuntayhtymän laitteiden avulla. Eli halutaan varmistaa, että se alku on hyvällä lailla liikkeelle. Mutta jatkossahan ilman muuta pitää sitten opiskelijoiden omia laitteita ottaa siihen kokonaisuuteen. Ja miten sitä tuetaan? Tietysti ensimmäinen lähtökohta, että tuetaan sitä opiskelijan oman laitteen käyttöä opiskelussa. Mutta onko siinä sitten, kun ajatellaan sitten sähköisen YO-kuviota ja Digapi tai Apitti-käyttökoejärjestelmää ja siihen liittyvää, niin varmasti se ainakin, että meidän pitää päästä testaamaan, että koeviikkojen tai päättöviikkojen aikana, että toimiiko kaikkien laitteet niissä ympäristöissä, käynnistyykö ne tikulle ja niin edelleen. Eli että ennen kuin opiskelija on siihen varsinaiseen sähköiseen YO menossa, niin hän on jo eri tilanteissa testannut sitä omaa laitettaan ja sen toimivuutta näissä kyseisissä järjestelmissä.